Hei, koetko, että on vaikeaa toteuttaa strategia riittävän nopeasti? Tarinalla on voimaa. Uusi strategia tarkoittaa suunnan kääntämistä. Jokaisen pienryhmän on myös päivitettävä joku toimintatapa, jotta hekin kääntyvät. Työtavoista syntyy vuosien varrella rutiineja, jotka muuttuvat uskomuksiksi, jopa lukoiksi. Näin hommat pitää hoitaa. Paras tapa muuttaa vanhentuneita uskomuksia on kertoa tarina uudesta mahdollisuudesta. Yksi ainoa tarina voi synnyttää ratkaisevan uudistumishalun. Liiderin tarinassa pitää olla aivan tietynlainen rakenne. Hän kertoo, miten törmäsi seinään ja tunnustaa oman puutteensa, mutta sitten hän näki valon ja onnistui. Tällainen tarina herättää tunteita. Ihmiset samaistuvat. Sitten on tiimien vuoro kertoa oma valotarinansa ja alkaa uusi strategiamatka.